Mun nimi on Erik Eki Tammenpää, eli Eki. Mä oon saavuttanut NHL-videopelissä kaiken mahdollisen, mutta nyt mä haluan selvittää, kuinka hyvä musta voi tulla oikeassa lätkässä. Tässä sarjassa mä kuvaan mun elämää kohti niin hyvää lätkämaalivahtia kuin mahdollista sekä omaa arkea matkan varrella. Tää on unelma. Meitä on tänään 3 treeneissä, 3 kenttäpelaajaa, mutta halusin tulla kuitenkin. Hei, en mä tätä sarjaa turhaan tee. Silloin tullaan jälkeen päästä. Aina. Mutta teidän pitää tehdä 9 maalia. Okei, lasketaan sitä. Katsotaan. No mikä me otetaan? Luistelu. Luistelu olisi kyllä hyvä. Nää oli villit jäät. Siis vaan 3 pelaajaa paikalla Salamoiden treeneissä, mutta se ei haitannut menoa. Päinvastoin, nimittäin me kehiteltiin kaiken näköisiä pelaajat vs. minä haasteita. Alkuun otettiin tällainen. Mikä ihmettä nimi oli. Taisi olla 7 pistet haaste, eli pelaajat lähtee yrittää 7 eri paikasta maaleja. Eli joka pelaaja 7 vetoa ja 3 yhteensä 21. Kyllä tää aika huonolta teille näyttää. Ja sovittiin, että jos pelaajat tekee 9 maalia, niin joudun luistelemaan pitkät viivat. Alle 9, niin he luistelee viivat. Ai Pelaajilla oli pikkasen liikaa itseluottamusta heidän maalinteon suhteen, nimittäin hyvä koppi. Kädet edessä. Laitettiin teet luistele. Ai. joo, marjoja. Tätä on kiva seura. Hyvän näköistä. Seuraavaksi riparipeliä, eli tosta P-pisteiden välistä veto, ihan miten pelaaja haluaa. Ja pelaajat voi laittaa ripari sisään ja ottaa maks 1 syötön myös riparin jälkeen. Tää on selkeä, että kuka saa ennen 10 maalia tai 10 torjuntaa, voittaa. Ripari. Se jää. Noniin, 1 save on. Eka matsi tätä oli ihan ilmanen itelle, ei tarvinnut edes jännittää. On treenattu kilpeä, sä oot kattonut videoita, että sieltä meni. Toisessa annoin pelaajille 2 syöttöä riparin jälkeen, niin tuli vähän tiukempaa. Mutta tässä kyllä huomas kans, että tänään on mun päivä. Loistavasti tarttu. Ai. Ai vittu. Ai. Ai, nyt ei kyllä. Vielä. Se menee siitä. Oi. 15 rankkaria äijällä ja 7 pitää tehdä. Muuten mä voitan. 3 haastetta ollaan otettu ja kaikki on mennyt meikälle. Seuraavaksi rankkareita. Samalla kun näette rankkareita, niin pakko avaa vähän mun omaa mentaalipuolta ja sanoa, että onko tää enää sattumaa, että mä torjun parhaiten näissä haasteissa. Ei nyt kauhean iso otos on vielä, mutta siis silloin kun torjun ns yksin, ilman jengiä, pelaan niinku, vähän niinku itelleni, niin musta ites tuntuu, että mä oon jotenkin parhaimmillaan. Se oli heikko. Edellisissäkin jaksoissa kaikki nämä haasteet, mitä mä oon niinku ottanut pelaajien kanssa, noita rankkarihaasteita, niin mä oon voittanut. Se saattaa olla mulle vaan henkisesti helpompi kilpailla yksin. Mä olin NRin kilpapelipäivinäkin syystä tai toisesta vähän vahvempi aina yksinpelimuodossa kuin joukkuepelimuodossa. Niin, en tiedä. Siinä pari ajatusta, mitä on tullut mieleen. Joo, tää on aika huonoa suorittamista teiltä kyllä. Jos te ette yhtään voita, niin joudutte vetää kyllä uudet viivat. Voitin ekan rankkarihaasteen siis, otettiin toinen samanlainen ja vaikka ekat 2 rankkaria meni tällä kertaa, sen jälkeen rupes tarttua. Tää on paha, tää musta voita.
Äijä on kyllä hyvä vetää. Otetaan yksi vielä, saatte päättää. Ei, tää on ihan teidän. Saatte itse päättää, missä voitat tätä. Joudutte luistelemaan. Se kuulostaa mulle hyvä. 5/5 mulle haasteessa. Hei, mitä siellä pelaajat nyt tapahtuu ihan oikeesti? Otettiin vielä viimeisenä haasteena se eka 7 pisteen kierto, mutta tällä kertaa pelaajille riitti 7 maalia voittoon. Oi. Tästä tulee hyvä YouTube-video. Mut nyt on oikeesti semmoista tekemistä jäällä, että tyytyväisenä pääs kyllä lähteä poiskin. Omaan silmään hyvännäköistä suorittamista koko aikaa, ei mitään selkeitä reikiä missään. Itse asiassa nyt tehtiin enemmän mulle rälläpuolet maaleja kuin kilveltä, mikä on suht harvinaista ollut itselleen. Ai. Jos teette jommat kummat pisteet kaikki, niin voitatte. Saatte vielä oljenkor. Ai. Kamo! Ja taas treenien lopuksi oli ilo katsella vesipullo kädessä tätä luistelua. No niin, mä päätin, että mä en jätä tätä teiltä piiloon. Anna kakku, anna sakkoa, saatana. Nyt mä otin edelleen pari kertaa kuussa, niin mä käyn edelleen täällä. Ei mun ravintoekspertiismo sanoi, että se on välillä ihan ok. Ja nyt mä palkitsen itseäni hyvistä jäistä. Ja en syönyt oikein mitään ennen jäitä ja hirveä nälkä ja Oonakaan ei ole jaksanut tehdä iltasafkoja. Niin mä palkitsen nyt itseäni. Hirveästi oli muuten tekosyitä äsken. Musta tuntuu, että mä ylipelaan Mäkkiiltä. Siis niin kuin mulle sanottiin, niin se on välillä ihan ok. Kunhan ei niinku liias väärin. Oi. Ei kerrota Kertulle, ei näytä tätä matskua. Kissat. Niin. Näytetään Oonalle kotona sitten, niin voi ruveta neuvottelemaan vähän kissakaverista. Kiekko Espoon U20-jengi oli pelannut itsensä finaaleihin. Vanha kunnon Hakametsä. Ilves-fani. Paljon tulosta täällä. Sanotaan, että 4-1. Ilveksellä. Kyllä. Ja mitä Eki sanoo? Vaikea sanoa, kun ei nähnyt yhtään peliä tällä kaudella jengeä, mutta heitetään nyt hatusta, että 3-2 Espoo. Otetaan 2-1 sarjakiinnitys. Sitten te tuutte varastaa torstaina yhden pelin. Game 5 täällä. Se kuulostaisi ihan alle. Mulla on siis kaveriristo Tampereelta ja sovittiin jo etukäteen, että jos tulee Ilves vastaan Espoon match-upia, joko U20-pelissä tai sit liigassa, niin käydään katsoa pari matsia, joten täällä ollaan. Ja Espoo dominoi. Ja 1-0. Häkis. Ai! Ja siellä lepää. Kamo junnut. Hienoa. Häkis. Ai! Kamo! Espoo juhli. Oli yllättävän mukava käydä kattoo U20-lätkää. Ei ihan yhtä organisoituu, näkee enemmän virheitä ja näkee myös Suomen parhaita junnuja samalla. Täytyy sanoa, että monessa asiassa junnien pelit on jopa viihdyttävämpiä kuin aikuista. Espoo voitti tämän pelin 4-0 ja juniorituotannossa Espoo on ollut kyllä niin kauan kuin mä muistan niin huikee. Ja voiton päässä on U20-mestaruus. Me oltiin totta kai ratkaisevaa peliäkin katsomassa. No niin, saatiin Tampereen mies Risto taas tänne katsoa, kun Espoo ehkä nostaa kannua. Mä menen sitten Tampereelle katsoa ratkaisevaa peliä huomenna taas, jos ei tule, mutta tulos veikkaus. Viimeksi meni vihkoon. No, sanotaanko nyt, että sanotaan 1-2. 1-2. Ai, et tulee Game 5? Tulee. Okei. Paljon teidän pitää parantaa kyllä edellisestä. Kyllä mun veikkaus on, että Espoo voittaa tänään. Mutta ei tuu niin helpolla kuin toi viimeinen peli. Se on, että 4-3 Espoolle. No. Let's see. Häkissä. Tää vasta olikin matsi. Ilves siirtyi toisessa erässä 2-0 johtoon. Taidetaan nähdä Tampereella Game 5 huomenna. Ihanaa. Hyvän näköinen. Hienoa. Ihan törkeä hieno maali. Vamos! Kyllä tästä peli vielä saadaan.
Ai. Herran jestas mikä hassi. Ja Maria. Siis teidän kassari on kyllä MVP. Ei voi taas olla. Kuinka monessa läpäri tänään? Maria. Miten toi jäi? What? Kolmas erä noin puolivälissä, peli 1-2 Ilvekselle. Tää maali hylättiin maalivahin estämisen takia. Oli se ehkä korkeakin maila. Anyway, kertokaa mitä mieltä ootte. Olisiko pitänyt hyväksyä? Vaikka mä Espoon miehiä on, niin mun mielestä selkeä hylky. Et sä hyökkäänä voi vaan peruttaa veska-alueelle. Ja pienikin kontakti mun mielestä veska-alueella, veskariin kun veto lähtee, niin aina pitäisi hylätä maali. Jengi ei tiedäkään kuinka vähän pienikin kontakti vaikuttaa sun tekemiseen veskarina. Tää on kova junnupeleihin tää. Tosi kova. Vitonen jäljellä, ja puuttuuko kotituomarit jopa peliin? Älä viitti nyt! Ihan kauhea vihelly. Aivan. Se oli kyllä kevyt. Ilves sai kans toisen jäähyn, missä oman pään purusta kiekko meni pleksin yli. Se vaikutti, että saattoi kimmota Espoon pelaajan lavasta, ja Ilveksen pelaajat oli ainakin sitä mieltä, mitä draamaa. Nyt kyllä protestoidaan sillä, että ei välttämättä mennä suoraan. Ei tarvi lähteä Tampereelle. Vahvista sitä poikkaria nyt vaan, kun se tulee joka tapauksessa. Mä oon shokissa Ilves vaikka tämän pelin. Kaikki momentum Espoon. Rauhoitu nyt sitten. Nyt oli aika likainen yritys. Oli aika hyvä. Terve mikä torjuu. Oli ihan sairas. Siis ei saata. Ei! Vittu! Ja teidän veskari on nyt ihan niinku... Minuutti jäljellä, ja kyllä kaikki nyt viittaa Espoon voitolta. Sinne mene. Kannu hima. Sweet Joko tuomarit sai mitallista? ei oo saanut. Onko mietteitä pelistä niinku videolla? Tosi hyvä tasoinen peli ja hyvät joukkueet vastakkain. Harmittaa mitä tää loppu meni. Joo, mä täytyy sanoa, että samaa mieltä. Mä oon menossa nyt tekemään kuntotesti itselleni. Cooperi. Kiva nähdä nyt keväällä, miten kulkee, ja sitten kesän jälkeen, että kuinka hyvin treeni on teettänyt sit tulosta. Noniin, mä oon täällä urheilukentällä. Täytyy sanoa, että on kiva päästä kyllä tuolta kämpiltäkin pois. En oo kertonut teille vielä, mutta mä tosiaan asun siellä mun siskon kämpässä tällä hetkellä, siskon perheen kämpässä. Ja he muutti siis Dubaihin 8 vuodeksi me muuttiin tonne kämppään vuokralle, ja nyt he on tän kuun, eli huhtikuun, niin takas Suomessa. Eli meillä on niinku 4 aikuista kämpillä plus siskon perheen lapset, eli 3 kappaletta. Meillä on niinku 4 aikuista, 4 lasta tuolla kämpillä, ihan hirveä härdelle. Ainakin omaskin saa leikkikaveri, että se on kiva. Ja niin, mutta on kyllä härdeliä, täytyy sanoa, mutta me tiedettiin se, kun me muutettiin tonne, että se on mahdollista. Niin kuin tiedettiin, että joitain aikoja niin joudutaan asumaan niin kuin kaikki kimpassa ja onhan tuolla kämpässä tilaakin, että ei sen puolella. Ja mukava nähdä siskonkin lapsia sitten vähän enemmän. Mut joo, vlogailu nyt on jäänyt kotona sitten vähän vähemmälle kuitenkin. Mut joo, mä lähden nyt juoksee Cooperiin ja katsotaan mikä tulos. Tältä näytti ekan kierroksen loppu, täältä toisen, täältä kolmannen, täältä neljännen, täältä 5. ja viimeisen kokonaisen. Otin vielä loppuspurtit ja 2200 tulos. En tiedä mitä odotin, mutta olin pettynyt ja onhan tää nyt iso työmaa tähän mun kuntoon. Musta tuntuu, että mun pitää paljon enemmän vaan niinku ruveta juoksemaan. Tällä hetkellä mä teen noita mun niinku fysiikkajuttuja. Sitten paljon pyörää niinku ennen sitä 5-10 minuuttia, mutta se ei kyllä riitä ton kunnon puolesta. Että en mä nyt noin pitkään tehnyt. Että kuitenkin jotenkin niinku iski päin näköä, että oikeasti kuinka huonossa kunnossa on. 2200. Vaikka mä en oo juossut, niin mä oon vaan ajatellut, että hei, mä oon kuitenkin pelannut lätkää tässä pari vuotta taas.
niinku maalis alkaa helvetin rankkaa, että onhan mun pakko niinku varmaan joku 2,5 juosta. Pitää niinku niin montaa juttua kehittää tässä, että Oonankaan tultiin reippaalle kävelylle. Mielenterveyskävely. Mielenterveyskävely, niin kuin sanoin tuossa aiemmin, niin meillä on vähän hektistä tuolla kämpillä. Mutta mä asetan nyt julkisen tavoitteen itselleni, että heinäkuun lopussa 2800 menee Cooperissa. Pakko mennä. Luuletko, että onnistuu? 1600 vai? No ei, mutta siis oikeasti. Kyllä nyt hei, pitää sen verran duunia tehdä. Tässä on vajaa 3 kuukautta aikaa. Kamo. Mä pystyn siihen. Nyt julkinen tavoite. Siis saatana. Mutta joo, täytyy sanoa yksi juttu, mistä mä oon puhunut tuolla oli juoksi Cooperiin, niin tää mun oma kunto. Eikä unelmajaksossa mä ihan sanoin näistä mun rokoteoireista ja vähän terveysprobleemista, mitä mulla on ollut. Enhän mä oon niinku juossut. Mä tiedä, 7-8 vuoteen niinku pitkään. Et en mä tiedä, ehkä toi on niinku... Onna sanoi, että se odotti, että mä vedän vielä vähemmän. Ja onhan se fakta, että nyt... Jos ei lasketa vuotta 2026, niin mä oon todella epäterveellisesti elänyt tässä viimeiset 7-8 vuotta mun elämästä. Et kyllä se nyt tossakin näkyy. Olisi kiva nähdä, mikä mun tulos olisi ollut tammikuun alussa, kun mä aloitin tätä sarjaa. Mä oletan, että se olisi ollut kierros vähemmän. Niin, tai ihan vaikka... Niin 1800 ehkä. Niin kyllä. Tai olisiko mä voinut juoksea Cooperiin, en mä tiedä. Tuntuu, että mun oireetkin nyt... Mä en ole näistä oireista puhunut yhtään sen eka unelmajakson jälkeen. Käykää se katsoa, jos te haluatte tietää vähän enemmän, mikä mulla on. Mitä oireet mulla on vieläkin ja mitä mulla on varsinkin oli. Lyhyesti mulla kävi monta vuotta mun hermosto ylikierroksilla silleen, että koko aika keho luuli, että olin ns. Kipeänä ja se näkyy erilaisina oireina, esim. Rintakipuna, hengenahdistuksena, väsymyksenä ja paljon muuta pientä. Eli en käytännössä muutamaan vuoteen pystynytkään liikkuu. Mut kyllä ne on mennyt eteenpäin. Selkeästi huomaa, että nyt ne ei niinku rajoita mun elämää. Et se on tosi jees. Tässä vielä Cooperi-taulukko, mikä mä poimin netistä. Toi 2200, minkä mä vedin, niin se on aivan niinku huono ja keskitason kunnon niinku siinä välivaastossa. Että Tai naisilla toi on niinku hyvä juttu jo. Niin, naisilla vähän. On vähän silleen yksilöllisiä mun mielestä. Niin jo, mutta jep. Sitten jostain syystä niinku lapset juoksee tai pitäisi juosta vähän paremmin. Tai niinku teinit. Niin se on tyyli joku 14-vuotiaana se piikki. Niin, toi on tosi outo. Mut joo, kyllä mä vielä vähän huomaan, että mulla on nyt hermosto-oireet niinku ihan pikkasen. Varsinkin jos tekee pitkään jotain tai tossa Cooperin aikana rupes heti niinku pistää rintaa, se kuulostaa tosi pahalta, mutta siihen on tottunut. Se on ollut ihan normi juttu, se on tsekattukin sydänlääkärille monta kertaa ja siis mähän kävin astmatesteissä, kuntotesteissä, oliko vuosi, muistaakohan Oona, 2022, 3, niin silloin mulle sanottiin, että mä vedin niinku ihan niinku absoluuttiset pohjat, että ei paljon niinku huonommin voi vetää ja mun hapeuttokyky oli niinku just siinä astman, niinku ihan siinä rajamailla. Mutta se on nyt siitä mennyt eteenpäin. Mä maksoin silloin monta sataa euroa sit kokeasta, että en oo mennyt kyllä uudestaan. Ja mä tosiaan luulin, että silloin hermosto tosiaan kävi niin ylikierroksilla. Paljon enemmän ylikierroksilla kuin nyt, mutta... Niin. Toi lätkä on hyvä, kun siinä voi... Tuossa lätkässä voi kuitenkin sivuuttaa breikkejä. Et maaliskissa saat välillä huilaa ja treeneen välissä on huilia, peleissä on tosi paljon huilia aina. Ja sit on niinku vähän hetki aina intensiivistä. Ja mä en oo tämmöstä kestävää liikuntaa ikinä niinku tehnyt, tai moneen vuoteen tehnytkään, että ei toi 12 minuuttia eikä pitkä aika, että olisi kiva, jos on juoksemassa puolimaratonin. Mitä kesäkuussa? Mä oon miettinyt, että sinne vois mennä mukaan, mutta sit samaan aikaan niin mä en välttämättä usko, että mä pystyn vetämään sen. Oona meni yksi päivä sanoa, että hei mä juoksen lenkillä, että tyyppi juoks 16 kilsaa. Come on. Oona, siis säkin tarvit joku oma blogisarja. Mikä sun tavoite on? Onhan oli ihan korispelaaja joskus. No hei, mä vähän hypetän sua videolla. Sinne meidän kokki. Paahdattua perunasalaattia savulohella ja sitruunajalapen hummiksella. No niin. Kokki suorit. Puhuttiin tosta ruuasta paljon viime jaksossa, niin pakko näyttää vähän mitä tässä on syönyt. Myöhemmin vähän lisää vielä tästä. Kertun kanssa juna. Käytiin Oonan kanssa Halo Helsingin keikalla Nordicsella. Suomen paras bändi itelle. Ja Halon Elli on siis ilmeisesti mun faijan äidin puolelta jotain kaukasta sukuukin mulle. Niin shoutout sinne.
Mä oon menossa nyt Salamoiden jäälle. Jätetään tää video kohta tän jakson osalta tähän. Mä haluan vielä puhua teille parista asiasta. Ensinnäkin viime jaksossa me puhuttiin paljon ravinnosta, tai mä oon nyt käyttänyt niitä elektrolyyttejä treenien yhteydessä, mutta oon huomannut, että auttaa tai antaa lisää energiaa. Se syöminen yleisesti, niin en oo kyllä vielä huomannut oikein mitään eroa, että musta tuntuu, että mä syön. Niin, mä syön 4-5 kertaa viikossa ja tosi isoja annoksia tuntuu, että en mä tiedä, pitäisikö syödä jopa vähän enemmän ja vähemmän, koska tuntuu, että on tosi täynnä jotenkin aina. Niin kuin safkojen jälkeen nyt kun on väkisin niin kuin vähän niin kuin yrittänyt syödä just enemmän kuin ennen. Lisäksi käydään nyt rehellisesti mun kunto niin kuin oikeesti läpi. Tältä mä näytän ilman paitaa. Siis joo, voisin olla näyttämättä. En oo ylpeä miltä näytän. Sillä en oo tikissä, siihen pyritään. Se mitä mä näytin silloin kun tää sarja alkoi, mä oon vähän saanut nyt painoa lisää ja vähän näin. Suuri osa menee tuonne vatsaan, se ei oo kivaa. Mutta näette kuntotesti, näette Cooperin tässä jaksossa, näette mut ilman paitaa, niin sit mä näytän uudestaan kesän jälkeen, niin saadaan realistinen arvio. Ja mä en tosiaan peittele mitään, sitten jos kesän jälkeen menee asiat vihkoon, en oo kehittynyt tarpeeksi, niin mä näytän sen. Sitten jos ollaan, niin on. Tää on hyvä tämmönen julkinen painekin nyt näyttää, missä täsmälleen niin kun mä menen itteni kanssa. Sitten kesän jälkeen, niin olisi paras sit olla tullut tuosta. Hauska tarina vielä tähän videon loppuun. Tosiaan viikonloppu Halo Helsingin keikan jälkeen, kun menin vielä vähän jatkaa iltaa. Siellä oli Salamoiden saunailta, menin sinne, sitten mentiin stadin yöhön niin sanotusti. Siellä oli Kiekko Espoo 20 juhli mestaruutta, näin monta pelaajaa sieltä. Jokereiden B-junnut ja kaikki käytännössä niinku tuli sanoa moroja. Näin, et sekin oli hauska nähdä, että oltiin ihan... Tai niinku jengi silleen tunnisti, ties kuka mä oon. Ja. Niin, oli mukava ilta. Vlogikamera sammuu aina niinku 12 jälkeen. Niinku yöllä ajaksi, että ei noista vittu kuvailla matskuun. Joo, oli hauska. Ja se on varsinkin kun huomaa, kun tulee niinku tulee nuorempaa lätkäpelaajaa ja ne on selkeästi niinku ite nuorempana seurannut NRI pelannut, NRI seurannut mun kontenttiin. Se on niinku jotenkin hämmentävää just niinku. Esimerkiksi tuolla nyt viikonloppuna, niin kuinka moni tulee juttelemaan ja sanoo, että hei mä voitais tän NRI, tiedätkö kaikkea. Se on hauska nähdä. Ja ei sitä oikeesti tälleen kameran välityksellä niinku hiffaa. Nyt on viime aikoina tullut varsinkin tää unelmasarja startattua. Niinku liven tullut jengi sanoo, kuinka siistitään sarjaan, kuinka se on inspiroinut vaikka heitä tai jotain muuta tai kuullut, että joku muu on ottanut lätkän vaikka niinku osittain mun videoiden takia tai tämmösiä. Niinku ne on ihan siis... Silloin kun mä rupesin tekemään NRI-kontenttia, niin eihän mä nyt ikinä kuvitellutkaan mitään semmoista, että mä voisin inspiroida jengiä tolleen niin oikein urheilun pariin. Tää on vähän niinku puolivahingossa oma intohimon kautta mennyt tähän ja se on ihan uskomaton, loistavaa kuulla. Mutta vaihdatte tähän. Kiitos tästä videosta. Kiitos paljon kun katsoitte, jos te tykkäätte mun kontentista. Muistakaa tilaa kanavaa. Ja spesiaali kiitos myös kanavan jäsenille. Hyvää päivää jatkoa kaikille ja moro!